semmoista. Oh my goodness. Okei, mitä täällä on meille palkintona? Sielläkin on vielä jotain tuolla rannalla. Soldier's Bow! Mahtuuko tasku? Ei mahu. Katsotaas, otetaanko me joku pois. Se oli tämmönen. Eikö tämä oli Lizard Bow? Pogobo, no tuo me voidaan jo dropata. Mitä sillä on? Mitä sillä on? Oletko sinä vähän liian innoissa höpöttämässä minä? No ei kai. Mitä sillä on? Eikö minulla on vaan niin loistava muisti? Voi hyvänä aika. Mä voin kuvitella vaan, miten paljon tuo nauratti joitakin. Ehkä juuri sinua. Perhaps it was you. Pitäisikö meidän vaikka kokata? Siitä on ollut niin paljon jo puhetta. Vaikka jo kokata jotakin oikeesti. Hyrule Bass. Hold. Yksi. Sitten Cook. Tulisiko yhdestä? Tän! Ai! Nice! Fish Kever! Sitä tulee kaksi sydäntä, okei. Okay. Eli jos me laitetaan tällä kertaa... Tehän kuule kalasoppa, sano minun sanon. Tommonen. Tommonen. Ei. Ei, ei, ei. Put away. Mietitäs. Tommonen. Sitten... Armored, ei. Se oli näitä. Hyrule Bass, kaksi kappaletta. Sitten vaikka... Hyrule Herb, yksi mausteksi. Ja sitten vaikka... tuosta tommonen mausteksi. Kokeillaan vaan mitä sieltä tästä tulee. Kaikki sekkaa vaan pannulle käristelle, niin hyvä tulle. Mikä tätä tulee? Oh! Steamed fish. A refined fish made by warping a fresh fish in a fragrant wild greens and cooking it. 11 sydäntä. Joo. Sitä me ei ihan hetken taita käyttää. Kaikki pannulle ja käristä, niin hyvää tulle. Sieni soppaa seuraavana, koska näitähän meillä on aika paljon. Kukit! Mas! Mushrooms, kivran ohoi. Sieni ja tikun nukas. Sitten päivä käynti. Että noita voitais vaikka kolme kerralla kokeilla aluksi. Stutis! Mas! Simmered fruit. Kolme tähtä. Joo. Se oli ihan jees. Se oli ihan jees. Entäpä jos niitä on viisi? Ei kun neljä. Kokeillaanpa neljä ensin. Cook! Myöskin simmered fruit, mutta se antaa vuorostaan neljä sydäntä. Alright. Alright, alright. Ja viishän oli sitten... Varmaan myöskin Simmered Fruit, mutta... Painulkärissä! Ai! Mitä pannulle käristään? Simmered Fruit myöskin ja viisi tähteä, no ne. Tähteä. Sydäntä. Onko minulla joku kaivannut? Did I see? On, hetki pieni. Stutz! Kerkes ilta laskeutuu. Pistetään nyt niitä sitten sinne viisi ja kokkaillaan näitä tästä muutama. Pannulla käristää ampuja. Yeah! Another one! Hoi! Sitten kokeillaan... Stamina Restoration, joo. Jos mä laitan näitä vuorostaan viisi, niin mitä siitä tuo? Yeah, boy! Sautii the nuts! Check out these nuts! kaksi ja puoli sydäntä. Joo. Entäpä jos... Tommonen ja sitten vaikka...
Tommonen. Pistetään uuta kaksi. Ja back. Ja kuk! Kasta ja brännäs ja oi! Nice! Fruit and mushroom mix. The dish contrasts the sweetness of fruit with the savoriness of mushrooms. Kananmuna katosi vain jonnekin sinne. Okay. Try another one. Kaksi, sitten kolme, sitten neljä. Neljä ja sitten... vaikka... sieni? Kuk! Oisit voinut halkaista kanaa mulla pänseen. Oi! Noi! Omelettia sieltä tuli. Noni. Kyllä. Eiköhän me näillä taas pärjätä hetkiä kokkailtu. Siinähän se aika menikin. Sitten. Voisinko mä näin näitä ehkä tälleen tehdä, että mä 11 rikon ja teen tähän välille, niin sehän pitäisi tälleen toimia. Joo, kyllä. Linkin kanssa yhtä aikaa pitää sanoa jostain syystä. Eikä pidä! Come on! Shock arrow! Okei. Cool! Siellä on muuten vihollisten base. Base. Mutta kyllähän mä nyt käyn tuon ensin tutkiin, koska siellä on jotain. Oh lord. Miten tässä näin kävi? Melkein mentiin... perhana vietä virran mukaan. Tän linkki. Joo, sehän piisas. Niin paljon kaikkia juttuja. Juttuja, kato piis. Wow, what the... Oi, damn it! Loppuu se tommonen. Sillä tarkka sihti. Ja niin on kuule minullakin. Ainakin silloin tällä. Tuo pitää nyt hetkeksi jättää noi tavarat saattaa kerätä mennä, koska... Ei ku tällä. Eiks ookki? Kyllä. Stop time. Sitten. Laipa tangetin suuntaan sitä. Come on, kohta lähtee. Mä katto. N. Tee! Nyt! Oi! Molskis? No molskis for you. Mitä koko... Koroku? You hurt me! Avesin! En mä tiedä. Jos niitä on 900, niin onko tuo ihmekki, jos mä keksin ääniä? Oh my lord. Kunhan jotakin hölisee ja mölisee mukaan, niin ehkä se voi jotakuta ehkä viihdyttää. I don't know. Mikä se oli? Oh, hello there. Don't shoot! I'm a human. Hop. Ne ampuu silloin, kun... En tiedä milloin, mutta ne tykkää ampua. Miksi? Mitä minä oon teille tehnyt? Ovlan Britke. Täällä on minua ennenkin härvetty. Goddammit, teillä on tarkat sihdit. Hei. Rana. Pusu semmonen. Niin, mä ajattelin, että mä käyn tuolla vihollisen peississä ja sitten... Sitten taas jotakin. Päs, että onko teillä aaretta tässä jossakin? Do you have any treasures I could take? Ei välttämättä. Siinä on muutama kivi, missä saattaa olla vuorostaan korokki ehkä piilossa. Ja sen takia, koska se on todennäköistä. Traveler Bob Badly Damage, niinpä tietysti. Koska se on todennäköistä, niin laitapa kokkeille. Jotenkin koittaa arvioida.
tossa. Ei. Vielä korkeammalla. Tossa Linkin peukalon jälkeen ehkä. Vielä korkeammalla. What the fuck? No tossa! No sehän se oli. Just kun meillä meni... Hei! Vaiha! Kiitos. Meni jouskari. Tätä te tiedä missä mä oon. Vai tiedättekö? Kyllä te jostain syystä tiedätte. Pommi. No pyöritäänpä sitten. Ei pyörittykään. Nakkas minut tänne alamäkkeen. Veti turpa ihan kunnolla. Ai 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 ai. Olipa hyvä, että kokkailtiin. Olipa hyvä, että kokkailtiin. Syödäänpä tommonen aluksi. Tuota ei vielä rääski kyllä syy. Oi, jotta se päivä kääntii vaan mitään. Ota vielä omppu siltä päälle. Älä jaksa. Oi, sinulle siitä. Noni, pyöri! Noni! Ai, sinä tulit sieltä vielä viimeisenä. Viimeisenä mahiksena hyökkäsit. God damn you! Noni! Otapa siitä! Hirviötä eipsittiä tai sen taisteleminen, mutta no. Koska jotenkin ne tiesi, mistä suunnalta minä hyökkäsin steltisti hyvin kaukaa. Mutta no, what can I say? Saat tajat tänne asti osua. Sitä vähän tuntuu, että saatat osua. Ei ollut mukaan kritiikalla, elää kehtää. Get down from me. Se oli kyllä kritti. Niin. Ja nyt sitten kahtomaan, pitikö paikkansa minun arvelut, että... täällä ehkä jossakin kiven alla olisi... korokki. Tai jotain muuta tavaraa. Siellä. En tiedä, onko se mahdollinen vieläkään. Mutta... kokkelemallahan se selviää tuota... Oo! Okei, se on ainakin mahdollinen. Jotain uutta. Mietin, että mahdollisimman monta räjäyttää kerralla, että laitetaanpa yksi tuohon. Oi! Oi! Lopu lähde minkään. Laitetaan toiselle puolelle, koska alamäki. Tuohon. Ja sitten tämmönen... tuohon vaikka. Ja... come on! Oh. Rähä sinäkin nyt sieltä, mitä ihmettä. Kyllä sieltä jotakin kaikkea mahdollista tipahti, jotakin kaikkea mahdollista. Rupees! Ihan varmasti olin kuulevinna. Kalla, joo. Tää oli vaan sitten minibase, eipä sen kummempaa. Mutta nyt on ainakin sekin hoidettu. Ei. No, mutta täällä voisi ainakin mennä käymään pitkästä aikaa tässä vaiheessa. Oh, Riverside Stable. Koska tännehän mä halusin tulla sille yhdelle tyypille juttelee, jos se mielellään täällä vielä olisi mulle kertomassa. Oliks se sinä? Hi. Joo. A customer turning alone. Beautiful things. Do you wanna hear? Lovely scenario. Sandbar, joo. Sandbar, okei. Okay. Tänne vielä tarkista, että mihin suuntaan, mutta... Well, thank you. Oh, no, no you. No you. Minäpä kuuntelen tällä kertaa. Oh, you would. Even more beautiful on the inside. Now, let's see. If you head north through Hyrule Field, you'll see a castle surrounded by that beautiful foal ore. Yeah. It has long been a den of monsters, but its glory days, it was surely a thing of wondrous beauty. Grandfather's grandfather, I believe. Yeah? Anyway, he worked as a castle's appointed chief. Yeah? Chef. I wouldn't believe it myself. I bet it was beautiful. Every dish he made was beautiful. Yeah? Okei. Okay. Onko sulla kenties jotain ruokakuesteja? Ehkä.
Koska mä mietin, että merkkaatko se questia nimenomaan, jos on huutomerkki tässä, semmoinen pieni punainen huutomerkki nimen eessä tai jotain vastaavaa, mikä tuossa näkyy yhdessä, en tiedä. Joo. If you should happen to set foot inside Hyrule Castle, would you find it in your to keep an eye out for a cookbook? Okay. Tuleeko questi? A royal recipe! A new recipe! Alright. Onko Beatle nukkumassa? Ei oo. Oh! Wow, we meet again! It seems that sharing space is our destiny. What are you looking for? Are you selling? Oh! Kyllä. Look what I've got! Alright! Oh! Beatle. Mahtavaa ei. Arvoisin miettiä. Jotkut oli niinku tämä 500. Aivan! 260. Essence of Ice tosin siinä lukee. Electricity, mutta tämähän on vaan 500. Tehdäänkö tästä ehkä... Tehdäänkö näistä noita rupia? Koska nyt kun alkaa miettiä, niin se voisi olla ihan looginen tapa. The most precious gem one can find in Hyrule, a signature sparkle, has charmed Hyruleans for generations. Joo? Mä toivoisin, että löytyisi vielä lisää infoa ja lorea. Totta kai, koska Legend of Zelda-pelisarjan fani, ai et. Kylmät väreet. Jotain nää tekee niin paljon oikein. Sold for a very high price. Mä veikkaan, että se on toi nimenomaan toisana. Mistä niinku tietää viimeistään, että se ei ole mitään muuta kuin myytävää. Mutta sitten jos on jotain muutakin, niin kuin vaikka tässä, että Power of Electricity. Mutta sitten myöskin Fetch a High Price. Eli sitä voisi johonkin ehkä käyttää. Kuten esimerkiksi craftata vaikka niitä Thunderbolt. Niitä, mitä mulla olikin niitä. Nää, täällä niitä ei pystynyt kahtoo. Mutta justiisa ukkosnuolia. Mä voisin väittää näin. Sapphire, Essence of Ice, ehkä jäänuolia? Johollakin jonkun kautta craftata ehkä. Mutta tämä. Very high price since ancient times. Oh, mä haluaisin tavallaan tosta sen 500, mutta tää varmista, että myyn ensinnä näitä, mitä mulla on ihan varmasti, vaikka kuinka paljon. Inflatable Octrock to organize a lot of lifts, so attach it to item you want to see float. Okei. Okay. Ihan hauska. Mutta näitä esimerkiksi. En mä nyt 56 tarvii, noita kuitenkin suht helpolla löytyä. Meillä on 61. Meillä on hampa. Meillä on näitä niinku tämmösiä random droppeja. Näitä on vaikka kuinka paljon. Joo. Eikä me näitä uskalleta taas muutama myydä. 96, niin pistetään nyt vaikka 46 myyntiä vaikka aluksi. Come on. Voi. 368 rupia sieltä. Oo, oh, nice. Se helpottaa kummasti taas elämä. Ja, näin niinku aluksi. Te joo, kyllähän siinä lukee, että eliksiir, mutta herra jumala, noita on niin paljon ja noita löytyy niin helpolla. Juu-jellyjäkin vaikka, joo, pistetään nyt vaikka 11 kappaletta. Joo, näin aluksi. 55 rupia, joo. Tonni rikki! We're getting there! Pikku hiljaa me sinne päästä, että me saadaan stelttipuku. Fuck yeah. Mitähän vielä? Näitä on jo 20 ylit. What in the world? Näitä, 2 rupia. 26. 52, joo.
Thank you for your business. Oh, anything else you want to sell me? Oh, I'll buy anything. Nyt vasta huomasin tuo anything tuolla. Ihan varmasti, jos ääni näytelty, niin... Oh, meillä on muutamakin näitä. Että jos toi olisi ääni näytellyt joku, niin kuin minä. Niin, tuolla ehkä Beatle voisi sanoa ääne. Sano vaan ääneen Beatle, mitä on mielessä. How many do you wanna sell you? I wanna sell you, let's say, 56. Oh! 168 rupia kelepa. Oh! Thank you very much for your business. Olisiko sulla mitä? I got it my wares. Oh! Joo, okei. Okay. Thanks for the business. Bye bye. Bye! Oh! On se hieno mies tuo Beatle. Oh no! Otetaanpa vaikka tuo. There are quite serious. Joku uneksii siitä. Okei. Okay. Ember. rupesin miettii... Ei, mun tuota pitää nyt. Kun mennään kilpiin vaihtaan tuo. Mä haluan viheltää kuitenkin ja herättää kaikki, että Link... Me, please! Mikä täällä on? Woodcutter's axe, okei. Okay. Välttämättä tuota tarvi, mutta... Samaa kai se. Mitä siellä on? Varsin hieno! Amber, josh! Amber, josh! Minä lainan tätä teidän potski. Potski. Lautta. Eikä se häättä. Mä sit ootis. Voinko mä sitä lainata? Sorry. It wasn't me, I swear. Köytetty. Voikohan tuon tehdä itsekin? Toivon mukaan, koska tuo oli ihan siisti idea. Että sä voit köyttää oman lautan tai laivan laituun. Hyvä idea, herraje. Oota met. Eläkä ammu. Wow. Eiku. Tuo pois käytöstä kilipi. Moi. Otetaanpa joku ihan ase. Oh fuck. Sinä siitä hengiltä ihan ekana. Sitten sinä sieltä. Come on. Mitä tiputit? Give me the gets. Whoop. I need a shield. Hei! Missä oot? Show you ugly mug. Ha! Siellä sä mokooma oot! Senkin mokooma puskajussi! Koetapa osua. Koetapa osua tässä. Niin! Siinä sulle! God damn you! Take your balloons and leave! Tsih! Ah, täällä on vihollisen peisi, sen mä oon merkannut! Wow, please! En halua härnätä sinua. Joo. Oh lord, really? Entäpä jos mä kiipien puuhun? Mikä heitto sinne osu? I got a really bad feeling about this. Ootappa! Minä kahtoo kohta, että mikä se on. Tämä halusi nimittää meidän kimppuhyöntä. Mikä ihme siellä oli? Siellä tapahtui jotakin hyvin pahasti. Jollakin tuli iso moka. Lievästi sanottuna. What the hell? En kyllä tiedä, mikä tässä nyt oli. Kerennyt huomiota nimittäin yhtä.
Lievästi sanottuna jollakin tuli iso moka. Joo. Miten tuonne ylös päässä? Ehkä tuo laatikko? Oh, well, would you look at that? Siellä on niin jotakin piilossa. It's pretty obvious. Joo. Tämä on ainakin tarpeeksi iso laatikko tähän homma. Aika varma siitä. Eikö ookki? Kyllä. Onko täällä mitään? Traveler's bow, ei tarvi. Täällä on mitta. Otanko mä nää boksit täältä pois ja sitten tuolla on jotakin. Tapa homme. Muuta mitään tuu. Onko täällä jotta? Haa? What is the meaning of this? Ehkä mä käytän näitä bokseja nyt sitten tuohon kiikeämiseen tuolla. Tämä on vain yhtä arvottelua tällä hetkellä, mutta kokeilla. Pakko tässä ei jotain oo olla. Ja tietysti on. Ei näitä muuten olisi tänne laitettu. Koska logiikka. Hei, pistetään koristeeksi hienoon luonnon helmaan kolme tämmöstä järkyttävän kokoista metallilaatikkoa. Tää voit liikutella ilman, että siinä on mitään syytä. Voi että, mitä tämä on sit vahva. Get over here. Missä kohta? Että kun näkisikin. Siin. Whoop. Careful. Et tiedä onko tässä mitään järjen hihmutta. Who gives a damn? Ketään ei varmaan tällä hetkellä kiinnosta, onko tässä mitään järki. Koska tuo näyttää niin hauskalta tuo, mitä sä yrität tehdä. No niin, just jo tätä pausiksi. Tätä on välttämättä mitään järkeä, mutta rikotaan niitä fysiikan lakeja. How you do this? How you do this? Noin ehkä. Riittäisikö meillä stamina tonne asti? Mä en oo ihan varma, mutta kokeilemallahan se selvii. Se on hyvin tiukilla, jos se riittää. Mahdollisimman suoraan ylös. Linkki! Kottis! We all believe in you! We have faith in you! Kaikki kahtoo siellä alahan. You Kottis! Go, Link! Joo. Siis minä tiesin jo, että se riittää, mutta vähän teatraalisuutta. Joo, mitä siellä on? Please, rupees! Pump arrow 5. Joo, kelepa. It's gotta be something, yeah. Jotakin tutkittavaa ja tekemistä pakko olla täälläkin suunnalla täällä mehtässä. Koska en ole ainakaan tästä vielä mitään löytänyt. Like this. Ehkä. Tässä on jotain ehkä. Well. Niinpä niin. Speak of the devil and Korok's appear. What the? Eläpä kumoa fysiikan lakeja sinäkin. No! Miten? Miten sinä et mennyt sinne? Kattemit, pitääkö sinut oikein upottaa sinne? Nuuri. No niin. Haha! You found me! Have a seat! Bye-bye! Bye-bye. Korok, Korok, goodbye. Niin, just kun pääsin sanomasta, että pakko täällä mehtää alueella myöskin jotain tekemistä olla, niin Korokkihan sieltä löytyy. I mean, what are the odds? Onko tässä sarjassakin nyt tapahtunut se, mikä on oikeassa elämässä tapahtunut? Jos ei mistään muusta keksi puheenaihetta, niin sitten voi puhua ainakin säästä. Minäkin pyrin säästää ainako mahdollista. Joo. Hello!
Where there's rain, there's wet places. Big Brave doesn't have to be big reckless. A real adventurer knows to fear the lightning, the thunder, the If you don't want to get hit by lightning, you want to avoid a gear made of metal. Metal gear. Swap out the wood or cloud gear. Gear. Fast gear. Oh. Yes, oh. Thanks for nothing. Strange. Jotenkin niin! Mystisen näköinen paikka. Don't you agree? Kyllä näitä niinku alkaa löytyä koko ajan. Ihan koko ajan. You found me as well! Huhu, have a seat! Taas siitä takas. No no no! Se kosti vuorostaan tämä korokki. Aha! Eikä siinä. Löytykää vaan. Olis vaan jotakin tekemistä teillä. Muutakin kuin vaan löytää. You motherfucker! Noniin.